Oulusta löytyy myös puolalainen meikkikauppa Inglot. Ja mulle on nyt vähän epäselvää, että onko tämä nyt meikkikauppa vai onko tämä karkkikauppa, koska tämä ainakin näyttää ihanan herkullisen värikkäältä. Mitkä on teidän sellaisia erikoisuuksia teidän meikeissä, mikä ikään kuin erottaisi teidät muista karkkikaupoista? Ehdottomasti sävyvalikoima. Eli se on niin kuin erittäin laaja. Meillä on erilaisia koostumuksia ihan siis tuoteryhmässä kuin tuoteryhmässä. Inglotin tuotteista puuttuu kaikki yleisimmin allergisoivat aineet, eli niitä ei ole ollenkaan. Ja totta kai meillä on ne inkit, että jos tietää sen, että mille ainesosalle on allerginen tai on yliherkkyyttä, niin sitten se pystytään tarkistamaan, että löytyykö sitä tästä tuotteesta. Eli kyllä ne on erittäin hyvistä raaka-aineista testatuista valmistettu. No miten muuten, kun testeistä aina puhutaan, niin käytetäänkö täällä eläintestejä? Ei. Inglot ei käytä ollenkaan eläinkokeita, eli on sitoutunut ihan täysin eläinkokeettoman kosmetiikan standardeihin. Miten sitten, löytyykö teiltä Inglotista ikään kuin kaikki tarpeellinen vai tarvitseeko täältä ostaa jotain tiettyä spesiaalia vaan? Siis meiltä löytyy aivan kaikki, mitä tarvii meikkaukseen. Sitten jos tarvitsee apua, että osaa käyttää näitä ihania värejä, niin saako teiltä apua? Totta kai, että meillähän on se, että kaikkia halutaan auttaa ja asiakkaan täytyy tietää, että mitä hän vie täältä pois, kun hän astuu ulos liikkeestä. Eli ei ole sitä, että kotiin mennään ihmettelemään, että apua, että mitä tämä on, vaan mielellään otetaan niin kuin tuoliin istumaan ja katsotaan, että se meikkivoiteen sävy on varmasti oikea ja se poskipuna on juuri myös se oikea. No maksaako se sitten jotakin, kun sä meet istua siihen tuoliin ja sua neuvotaan? Ei. Siis se kuuluu meillä ihan peruspalveluihin, just, että katsotaan ne oikeat sävyt ja kerrotaan siinä samalla, että miten niitä laitetaan. Eli sä voit ikään kuin käyttää huulipunana ja sit rajauksena. Saako teiltä sitten sellaisia meikkipalveluita, että jos mä oon nyt menossa vaikka jonnekin bileisiin ja tuun tänne teidän maskeerajalla, niin hoidatteko te myös tällaisia asiakkaita? Totta kai. Eli meillä kuuluu sitten valikoimaan tuotteiden lisäksi myös nämä palvelut. Eli meiltä saa päivämeikit, juhlameikit, bilemeikit, häämeikit, opastukset. Kaikki niin kuin löytyy täältä meidän saman katon alta, mutta niihin kannattaa varata sitten aika ja ne on sitten maksullisia kyllä. Tarvitseeko tietää älyttömästi meikeistä ja väreistä ja tarvitseeko olla lompakko pullollaan, jotta tänne voi tulla? Ei tietenkään. Mistään ei tarvitse tietää mitään meikeistä eikä tuotteista. Et me ollaan täällä sitä varten, että me autetaan ja kerrotaan niistä. Ja tänne voi tulla ihan vaan testailemaan, kokeilemaan, ennen kaikkea saamaan väriterapiaa.